Ennen kuin mennään itse asiaan, niin tuossa valokuvaajat sua piiritteli. Ilmeisesti ne haki tyylikkäintä valmentajaa. Oliko näin? No en lähde kommentoimaan omasta näkökulmasta. Se on sitten teidän mielipide. Kuka on tyylikkäin ja kuka ei ole. Selvä. Nyt mennään sitten jalkapallopuolelle. Tässä on reilu viikko kauden alkuun. Ennakkosuosikin peräsimessä olet. Kuinkas paljon perhosia on vatsassa vai onko niitä ollenkaan? Tosi positiivinen fiilis on, että ainahan HJK on ollut joka vuosi ennakkosuosikki voittamaan Suomen mestaruuden ja totta kai se on meidän päätavoite tänäkin vuonna ja erittäin hyvillä fiiliksillä lähdetään voittamaan Suomen mestaruutta. Mites pre-seasoni on mennyt, onko mennyt odotusten mukaisesti? Erittäin hyvin ja odotusten mukaisesti on mennyt. Tietysti paljon vaihtuvuutta sekä joukkueeseen pelaajiston osalta että valmennustiimiin, mutta erittäin tyytyväisiä ollaan siihen, miten joukkue on hitsautunut yhteen, mikä on tällä hetkellä niin sanottu ilmapiiri ja päivittäinen arki. Erittäin tyytyväisiä ollaan siihen ja pelilliset periaatteet, painopisteet on mennyt hyvin eteenpäin talven aikana. Peleissä alkaa näkyä niitä asioita, mitä me halutaan nähdä. Joukkue on valmis, joukkue on terve ja fiilis on hyvä ja odottavainen ennen kauden alkua. Miten se näkyy se, että odotetaan jo kauden alkua? Näkyykö se, tunteeko se jotenkin tuolla harjoituksessa? No totta kai kilpailullisuus aina lisääntyy, totta kai jokainen pelaaja haluaa päästä pelaamaan, haluaa olla sarja-avauksessa heti kentällä siellä ensimmäisessä matsissa avauskokoonpanossa. Totta kai se näkyy siinä kilpailullisuutena, mutta päivittäisessä sarjassa meidän joka päivä on erittäin kilpailullinen ja joka päivä on erittäin hyvä intensiteettitreeneissä ollut. Läpi pre-seasonin, että merkittäviä muutoksia ei oikeastaan ole näkynyt siinä mielessä, vaikka kausi lähenee. Ja se tuo kilpailullisuus harjoituksessa tulee jo sitä kautta, kun teillä on leveä laaja rosteri ja sinne mahtuu vaan se 10+1 kerrallaan pelaamaan, niin siellä varmasti kamppailupeliä ja sitä on kova. Totta kai se on kova ja mun mielestä se on niinku erittäin hieno juttu, että totta kai joka päivä se harjoitusten laatu on entistä parempi, mitä enemmän meillä on kilpailua niistä pelipaikoista ja jokainen pelaaja joutuu näyttämään ja pääsee näyttämään joka päivä omaa osaamistaan sillä parhaalla mahdollisella tasolla kuuluakseen avauskokoonpanoon. Sulta on oikeastaan turha tässä kohtaa kysyä, että mikähän mahtaisi olla joukkueen tulostavoite, mutta lähdetään siitä, että onko jotenkin rytmitetty tuota kautta? Onko siellä jotain selkeitä osa-alueita, että alkukaudesta panostetaan tähän, keskivaiheessa tätä ja loppuvaiheessa nämä asiat tarvii olla niin kuin fokuksessa? No meillä on ensinnäkin se iso kuva tosi selkeä, että millainen meidän pelitapa on, mikä on sitten siihen soveltuva pelijärjestelmä, mitkä on siihen pääperiaatteet ja mitkä on siihen sit periaatteen sisällä olevat mallit, joita me on sitten joka päivä, joka viikko, joka harjoitusjakso työstetty systemaattisesti eteenpäin meidän suunnitelman mukaisesti, mutta totta kai valmennustyö on myös sitä, että joka päivä sun pitää arvioida sitä edellisen päivän tai edellisen harjoituksen, edellisen ottelun toimivuutta ja tehdä pieniä muutoksia, tehdä pieniä lisäyksiä, ottaa jotain pois ja niin poispäin ja näin poispäin, mutta että erittäin hyvin on sujunut tässäkin näkökulmassa ja ollaan keskitytty just niihin oikeisiin asioihin, mihin ollaan haluttukin keskittyä ja mun mielestä ollaan menty niissä asioissa eteenpäin ja ollaan valmiita niiden asioiden osalta, kun kausi alkaa. Entä sitten teillä on edessä jälleen kerran europelejä. Kuinka paljon tulee muun muassa euroklubi eroamaan Veikkausliigaklubista vai onko sama joukkue? Me halutaan pitää meidän pelitapa mahdollisimman samanlaisena, on me sitten pelaamassa Euroopassa tai kotimaisilla kentillä. Eli totta kai me halutaan olla aina vahvoja pallon kanssa, mutta tiedostaen sen, että totta kai me joudutaan myös esimerkiksi kansainvälisellä kentillä tilanteisiin, jossa joudumme puolustamaan pitempiäkin aikoja, joten totta kai halutaan myös kotimaassa olla erittäin hyvä joukkue puolustamaan, prässäämään, olemaan kompakti blokki, mutta josta sitten pallon riiston tapahtuessa olemaan erittäin vahva vastahyökkäys pelaamisessa. Ja näitä asioita tietysti sieltä kotimaan kentiltä siirtää myös sinne kansainväliselle kentille, mutta unohtamatta sitä, että myös siellä KV-peleissä halutaan olla erittäin vahvoja pallon kanssa. Ja se on meidän identiteettiin tosi tärkeä osa-alue. Ja voisi kuvitella, että tavoitteena on päästä myöskin sitten ihan lohkovaiheeseen asti pelaamaan. Totta kai se on meidän tavoite. Entä sitten, kun miettii mestaruuden kannalta niitä pahimpia vastustajia? Aika selkeästi tuli tuolla muiden valmentajien puheista, niin kun, että siellä tietty nelikko rupeaa vähän niin kuin hahmottuun. Mahtuuko sinne ketään yllättäjää?
No en lähde veikkaamaan sarjasijoituksia nyt ja arvioimaan muita joukkueita. Mä uskon, että siellä on monta erittäin hyvää joukkuetta, jotka taistelee, niin kuin, taistelee korkeista sijoituksista. Ja totta kai joukkueet, osa joukkueesta on vasta rakentunut vähän myöhemmin. Osa joukkueesta tulee vahvistumaan kesällä ja mahdollisesti tulee muutoksia niin kuin pelitapaan kauden sisällä. Eli tietysti yksi kuva me saadaan näistä liigakapinotteluista ja harjoitusotteluista ennen kauden alkua, mutta totta kai joukkue tulee muuttua ja kehittyä matkan varrella, joten en lähde nyt veikkaamaan. Se on median tehtävä veikata sitten muita sijoituksia. Entä sitten osaatko yhtään arvioida sitä, että kuinka pahasti on kenties tulossa kahtia jako Veikkausliigaan? Erottuuko sieltä ihan selkeästi kärkijoukkueet, selkeästi häntäjoukkueet vai pysytäänkö suhteellisen tasaisissa pistelukemissa? No totta kai taloudellisissa resursseissa on tietysti selkeitä eroja joukkueiden välillä, mutta päivittäinen arki ratkaisee ja päivittäinen valmennustoiminnan laatu, päivittäinen harjoittelun laatu, pelaajien tekeminen siellä kentällä on se, mikä ratkaisee, eikä niinkään se budjetti tai resurssi, mitkä joukkueilla on. Eli mä uskon, että myös niillä joukkueilla, joita media on arvioinut sijoittumaan sinne alempaan loppusarjaan, niin uskon, että on myös mahdollisuuksia niin sanotusti hyvänä päivänä voittaa kenet tahansa. Niin se on urheilussa edelleen onneksi se hyvä puoli, että ne talouslukemat eivät määritä lopputulosta jokaisessa ottelussa läheskään. Juuri näin. Mitäs sitten, kun mietitään sitä, että pitkä kausi on ohitse ja ruvetaan lyömään kausianalyysiä, niin mistä Ossi sinun HJK tullaan muistamaan? Mitkä on ne adjektiivit, mikä tulee sinun joukkueestasi esiin silloin? Voittava joukkue, erittäin työteliäs joukkue ja erittäin viihdyttävä joukkue. Tuo työteliäs sana, se esiintyi todella monta kertaa tuo monen eri, tai jokaiselta valmentajalta tulla. Onko se tehdä valmentajien ikään kuin nyt se päivän sana, että sitä kautta se menestyminen ja tuloskin tulee? Näin se vaan on, että mikään asia ei tule ilmaiseksi, eli menestyäkseen, voittaakseen sun pitää tehdä äärettömän paljon töitä, äärettömän laadukkaasti joka ikisenä päivänä ja tehdä kaikkesi ollaksesi seuraavana päivänä parempi kuin mitä sä olet edellisenä päivänä. Ja se on kaiken lähtökohta jokaispäiväisessä toiminnassa. Mitä vaikeissa tulee olemaan tavallaan motivoimaan pelaajia pitkän kauden aikana? Siellä tulee otteluita, jotka ovat ennakkoon olevinaan selviä pelejä. Mitä on valmentajan työkalut siinä kohtaa? Jokainen peli on kova peli ja jokaiseen peliin suhtaudutaan samalla vakavuudella, keskittymisellä ja joka pelistä halutaan ilman muuta hakea se voitto. On se sitten kotimaan kentillä tai kansainvälisillä areenoilla. Ja niissä ei mun mielestä ole minkäänlaista eroa ja mä en usko, että HJK:n pelaajisto tarvii erikseen motivoida. Siellä on erittäin nälkäisiä, erittäin hyviä pelaajia, jotka haluaa pelata joka ikisessä pelissä ja kilpailu on kovaa ja totta kai niin kuin se tulee näkymään myös kentällä. Selvä, erittäin mielenkiintoinen kausi tulossa, erittäin mielenkiintoinen klubi tulossa. Tsemppiä onni teillekin koko kaudelle. Kiitos paljon.